Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut suorittamassa peitetehtävää. Arnold Schwarzeneggerin filmografiasta löytyy niin fanitettavaa kuin roustattavaa. Eräs toimintatrilleri jää kuitenkin usein turhan vähälle huomiolle, vaikka se julkaistiin keskellä Arnoldin uran kultakautta. Tämä on Raw Deal, eli raaka keikka. Arnold esittää Mark Kaminskia, joka on päätynyt pikkukaupungin sheriffiksi saatuaan potkut FBI:sta kyseenalaisin perustein. Vanha agenttikollega tarjoaa Kaminskille mahdollisuuden saada duuninsa takaisin, jos auttaa luvattomassa tehtävässä. Kaminskin on soluttauduttava Chicagon mafiaan voidakseen kostaa tämän agentin pojan kuoleman. Paluu FBI:hin auttaisi Kaminskia saamaan kunniansa takaisin ja sovittelemaan tulehtuneet välit vaimon kanssa, joten hän omaksuu rikollisen Joseph Brennerin roolin päästäkseen lähelle mafiapomo Patrovitaa. Raaka keikka perustuu Sergio Leonen luottokirjoittajien tarinaan, jonka Hollywoodiin ovat kääntäneet Gary DeVore ja Norman Wexler. Jälkimmäisen ansioluettelosta löytyy klassikoita kuten Saturday Night Fever ja Oscar-ehdokkuus thrilleristä Serpico. Käsikirjoitus onkin yksi elokuvan vahvuuksista. Mä oon nähnyt tämän elokuvan vaan muutaman kerran ja mä aina muistan, että se olisi korkeintaan 3 tähden tusina actionia. Ja kyllä, tarina itsessään on hyvin suoraviivainen, mutta dialogi on todellista one-liner-tykitystä. Jokainen kohtaus vilisee nasevia sivalluksia, eikä se käy missään vaiheessa tylsäksi. On myös kiva huomata, ettei kaikkia heittoja laita kaavamaisesti Arnoldin suuhun, vaikka toki hänen materiaalinsa onkin usein sitä herkullisinta. Joseph P. Brenner. What's a P stand? Pussy. Eniten Kaminskin tai Brennerin lokaa saa osakseen mafiosojen kätyri Max Keller, jota esittää Robert Davi. Hän suhtautuu alusta alkaen skeptisesti tähän uuteen ylimieliseen tulokkaaseen. Keller ja Kaminski aukovat alituiseen päätä toisilleen. I'm the best there is. Max, if you're the best there is, the wheel would have never been invented. Lisäkitkaa aiheutuu, kun kilpakosiaansa Kellerin harmiksi Kaminski lähentyy mafiapomo Patrovitan vaimon kanssa. Losing improves your character. Winning improves your wardrobe. Arnold tunnetaan tietenkin överiksi vedettyistä action-revittelyistä, joissa well, you get the picture. Raaka keikka on poikkeuksellisen maanläheinen, jopa 70-luvun tyylinen toimintatrilleri, ainakin loppuhuipennukseen saakka. Kun gangsterit saavat selville Brennerin oikean henkilöllisyyden, he virittävät hänelle ansan. Kaminski kuskataan hautausmaalle, jossa hänelle annetaan tehtäväksi tappaa juuri samainen FBI-agentti, joka rekrytoi hänet soluttautumistehtävään. Tämä elokuva ei ole kuvauspaikoiltaan tai värimaailmaltaan sieltä eloisimmasta, värikkäämmästä päästä, mutta paikkapaikoin kuvaus säväyttää tyylikkäillä kamera-ajoilla. Esimerkiksi hautausmaakohtauksen tracking shot, kun gangsterit etenevät hautausmaalla ja zoomilla leikittely tapon kohteen tullessa näkyviin. Kaminski ja agentti selviävät väijytyksestä, joten Kaminski lähtee vastahyökkäykseen. Ja nyt mennään vahvasti sinne perinteiselle Arnold-alueelle, kun Kaminski aseistautuu hampaisiin asti. Varustautumismontaasi on selvästi kopioitu vuotta aiemmin julkaistusta Kommandosta, mutta toteutettu huomattavasti väsyneemmin. Ensin Kaminski iskee soramontuun, jotta mafia käyttää huumetrafikoinnin kulissina. Kaminski huristelee ympäri teollisuusaluetta ja teloittaa joukon nimettömiä kätyreitä. Ammuskelu ei ole mistään hauskimmasta tai jännittävimmästä päästä. Kommando nosti riman kuitenkin näin korkealle. Sekvenssi on kuitenkin stilisoitu tyylillä, joka saattaa olla edellä aikaansa. Tappokimaran taustalla soi nimittäin Rolling Stonesin klassikkobiisi Satisfaction, jonka rento svengi antaa toiminnalle ironisen säväyksen. Nykyään hän samanlaista silmittömän väkivallan ja kauniin klassikon yhdistelmää käytetään jo leffatrailereissakin ihan kyllästymiseen saakka, mutta 80-luvulla se oli hyvin omaperäistä. Tämä on kuitenkin aikaa ennen Tarantinoa. Kaahalun jälkeen vuorossa on Patrovita ja lisää. Kaminski kohtaa myös vanhan vihollisensa. Hänet pyydettiin tähän peitteoperaatioon salaa, sillä kaikki aiemmat kaksoisagentit ovat jääneet kiinni.
Paljastuu, että tietovuotojen taustalla on korruptoitunut yleinen syyttäjä, joka myös hankki Kaminskille potkut FBI:sta. Kaminsky? This must be what they mean by poetic justice. Kun mafia on kukistettu, Kaminski palaa jälleen yhteen vaimonsa kanssa. Mä olisin halunnut nähdä sen keskustelun, kun Kaminski palaa kotiin, sillä voidakseen operoida rauhassa Brennerinä, Kaminski on lavastanut kuolemansa. Tuon keskustelun sijaan näemme, kun Kaminski menee katsomaan hautausmaamuskelujen jäljiltä pyörätuoliin päätynyttä kollegaansa. Tämä epilogi tuntuu vähän päälle liimatulta, kenties uudelleen kuvaukselta ottaen huomioon Arnoldin hiustenvärin muuttumisen ja sen, että kohtauksen tonaliteetti poikkeaa hyvin paljon muusta elokuvasta. Kaminski on onnensa kukkulolla saatuaan FBI-duuninsa takaisin ja, palattuaan jälleen elävien kirjoihin. Hän on myös onnistunut sovittelemaan välit vaimon kanssa, jopa niin onnistuneesti, että on saattanut tämän raskaaksi. Agenttikollega taasen vaan yrmyilee syystä tai toisesta, eikä suostu osallistumaan fyysiseen kuntoutukseen. Kaminski alkaakin maanitella kaveriaan kokeilemaan kävelyä, koska haluaa tämän lapsensa kummiksi ja, kuten kaikki tiedämme, niin kummisedät jos ketkä tarvitsevat liikuntakykyä. Temppu onnistuu, kollega taapertaa pari askelta ja elokuva päättyy liisteriseen pysäytyskuvaan ystävyyksistä toistensa syleilyssä. Sivurooleissa nähdään liuta rautaisia luonnennäyttelijöitä, kuten Ed Lauter, joka on mulle parhaiten tuttu tässä sarjassa aikaisemmin käsitellystä tanssielokuvasta Girls Just Wanna Have Fun. Paul Shenar vetää tismalleen saman gangsteriroolin kuin muutama vuotta aikaisemmin Scarfaceissa. Heidän tukenaan on tusinoittain kätyreitä ja kyttiä, jotka kaikki näyttävät poikkeuksellisen vanhoilta, jopa eläkeikäiseksi saakka. Kenties tämä korkeampi ikähaarukka auttaa korostamaan elokuvan rosoista tunnelmaa, mutta täytyy myös sanoa, että Raaka keikka on todellinen sausage fest. Puheenrooleja riittää korkeintaan 3 naiselle. Arnold on mukana sopimussyistä. Raaka keikka tehtiin kompromissina, kun Arnold yritti päästä eroon monen elokuvan sopimuksestaan legendaarisen italialaisen leffatuottaja Dino De Laurentisin kanssa. De Laurentiis olisi halunnut Arnoldin mukaan 3. Conan Barbari-elokuvaan, kun taas Arskaa itseään kiinnosti enemmän toinen projekti, joka myös oli tuohon aikaan De Laurentisin hallussa. Tieteisseikkailu Total Recall, mutta De Laurentiis oli kiinnittänyt päärooliin jo Patrick Swayzen. On muuten jännä, miten kaikki tietää Arnoldin ja Sylvester Stallonen välisestä kovasta kilpailusta 80-luvulla, mutta kukaan ei oikein puhu Arnoldista ja Patrick Swayzesta. He ovat kilpailleet muistakin rooleista, kuten esimerkiksi toisesta tieteisseikkailusta The Running Man. On jotenkin huvittavaa ajatella, miten 2 niin perinjuurin erilaista näyttelijää on voitu harkita samaan rooliin. Hakikohan Arnold koskaan Dirty Dancingin päärooliin? Vaikka Raaka keikka oli Arnoldille pakkopullaa, hän on kertonut nauttineensa elokuvan tuotantoprosessista. Erityisesti hän kehuu ohjaaja John Irvinia, jonka ansiosta Arnold koki kasvaneensa näyttelijänä. Tämä kommentti ei sinänsä yllätä. Tämä saattaa nimittäin olla yksi Arnoldin parhaista roolisuorituksista. Arnold on aivan liekeissä omaksuessaan laskelmoivan ja suulaan gangsteripersonansa Joseph Brennerin, mutta hän eläytyy kiitettävästi myös dramaattisiin hetkiin. Elokuvan alkupuolella Kaminski ajautuu riitaan vaimonsa kanssa, kun tämä turhautuu pikkukaupungissa kärvistelyyn. Arnoldin sovitteleva sävy on yllättävän hienovarainen. Lisäksi tämä kohtaus loppuu aivan uskomattomaan one-lineriin. You should not drink and bake. Myöhemmin Kaminski viihdyttää mafiapomo Patrovitan vaivoa. Humaltunut Arnold hekottaa iloisesti jollekin turhanpäiväiselle, kunnes sammuu ja pamauttaa vielä takaraivonsa sängyn päätyyn. Mä tykkään myös kohtauksesta, jossa Kaminski tuhoaa kilpailevan mafioson baarin. Hän hyppää rekan hyttiin ja pyytää tiellä seisoskelevia siviilejä hyvin kohteliaasti väistymään ennen kuin pamauttaa rekalla baarin seinästä sisään. Hän on vaan, että anteeksi, voisitteko siirtyä hieman? Raaka keikka menestyi vaatimattomasti teattereissa, mikä osittain johti De Laurentisin tuotantoyhtiön konkurssiin, mikä taas tarkoitti sitä, että Total Recallin oikeudet olivat vapaata riistaa. Tuo Arnoldille räätälöity toimintaseikkailu on noussut moderniksi tieteisklassikoksi, ja se oli myös yksi vuoden 90 tuottoisimpia elokuvia. Joskin, ironista kyllä, se hävisi Patrick Swayzen tähdittämälle draamalle Ghost. Raw Dealin kädenlämpöinen vastaanotto ei sinänsä ole ihme. Vuonna 1986
se ei erottunut toimintaelokuvien tulvasta niin juonen, toiminnan kuin tehosteidenkaan puolesta. Näin vuosia myöhemmin se erottuu Arnoldin tuotannosta maanläheisellä ja rosoisella tyylillään. Raaka keikka on aliarvostettu rikosdraama. Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut muistuttamassa tykkäämään tästä videosta ja tilaamaan mun YouTube-kanavaa. Kiitos, että katsoit tämän videon.